No niin, vaihdetaanpas Nissanin öljyt. Ihan vaan rivitalon pihalla. Ja siinä ei kavun mene, kun se on se. Monen vatin, johon laskettaa ja sitten avulla. 15 millinen. Pohjakopo auki. Lapa tässä roiskuu. Kun meidän pääsen ottaen. Näin. Oli nätissä se mennä. Sillä asella putsuttaa ruuvi. Katsotaanko tiivistä kunnossa. Se. Ruuvi tuonne kantteen. Sinne on uusi suodati. Ja itse tehty maahastaan hylsystä suodati aukkoon. Eikä käteen. Tähän vajaa sitten vielä tällä. Liivä tuohon. Ruodattimme immetymme. Mobiloitia 5G50. Kato. Pölyä josta kuttanuttu. Eipä se haitte. Ei oo kuule pienessä kiinni meitä. Noin. Ja vähän tiivisti renkkaa se öli. Annetaan se immeytyä. Öljy tuohon. Sitten alamme tämän avaamme. Noin. Siellähän se tiivisee. Tässä on tämmöiset kätevät teissä itse öljynvahtotelineet. Hyvin turvalliset. Monen vuoden kokemuksella voin sanoa, että ne ovat turvallisia. Sitten menemme tänne näin. Kato alle ja onnistunutka. Ihan niin kuin elokuvissa. Lähti hylsä irti. No. Luoja. Ja sitten väännettä. Voi. Lähtiä. Mikä teemme? Sitten sijoittelen nämä vati tuohon alle. Otetaan suora tiivisti. Ja se lähti. Päristä. Yksi tippa vaan öljyvähti väli tuohon. Mulle. On se maailma pelastettu. Tuohon, tuohon ja sitä ei pysyä kaatta. Mulle. Vaan odotellaan, että öljyt valluu. Eikö kädenmaassa?